No niin, tervetuloa taas kaikille, sun Teori 069 täällä taas ja tervetuloa uuden videon pariin. Tässä videossa ajattelin vähän esitellä takuja silvereille, granaatteja ja movementteja, kaikkea sellaista. Ollaan täällä Vertigossa tänään ja täällä olisi tarkoitus vähän näyttää muutama taku Tero-puolelta. Nyt täällä olisi ensimmäisenä on tämmöiset ohjeistukset, kun ei aseita, ei räjähteitä, ei tällaista, niin nämä kannattaa spreita piiloon. Noita ei tarvitse totella, että et ole voittaa kovin monta rundia, jos noita ohjeita tottelet, että kannattaa nuo unohtaa kokonaan. Tässä saa tämmöisiä suojahattuja päähän, ne on ihan tärkeitä täällä, ettei tipu päähän mitään. Se on myös tärkeää, että muistat, että olen tämmöisessä korkeassa rakennuksessa, että täältä voi helposti tippua alas, että kannattaa varoa sitten. On aika pitkä matka tonne alas. Aloitellaan vaikka tämmöistä perusasioista. Eli ensinnäkin, olet varmaan nähnyt, miten mä pyörittelen tätä puukkoa tässä, jotain fidget spinneria. Niin se on aika tärkeää, että on hienot skinit ja jotenkin hieno puukko, että ilman hyviä skinejä, niin eikö tule pelaamisesta mitään. Että vaikka olet miten hyvä osuja, niin ei sit vaan tuu mitään, jos ei ole hienot skinit. Kyllä vaan pitää olla jotain tämmöistä Ense-Odoglogista tai jotain tämmöistä, että ja nadeissakin kannattaa olla semmosia hyviä skineitä, ei pelkästään aseisia. Mut joo, nämä voi olla aika kalliita, mutta kyllä ne maksaa itsensä takaisin, kun niitä voittoa rupeaa vaan tulee, niin itse suosittelen kyllä lämpimästi ostamaan joitain skinejä. Mutta pitemmittä puheitta, niin lähdetään katteleen. Eli otetaan nopeasti täältä vaikka tää Vertigo A B-saitti haltuun. Täältä kun lähdetään täältä Trespasta, spawnataan tänne, joo. Sitten ostetaan kaikki kamaat nopea. Ja sitten lähdetään vaan juoksemaan tänne. Tästä te näette, että tässä on tämmönen kolo. Niin tässä voi heittää jotain, esimerkiksi savua. Kun te lähtee vaikka tohon. Ja sitten vaan left click. Niin te saatte savutettua ton katon piiloon, niin vihoi tavallaan nää, jos te tuutte sieltä. Niin, tavallaan jos vihu on täällä, niin näkee tuolla savua, niin voi hämmentyä. Niin sit joka tapauksessa tullaan täältä. Sitten tässä vaiheessa kannattaa olla varuilla. Täällä voi olla joku vihu, täällä voi olla nurkan takaa, niin kannattaa tosi varovasti tulla. Sitten tässä vaiheessa niin ottakaa se poltto käteen. Heittäkää se näin. Noin, nyt olette hämännyt vihollista. Sitten tässä vaiheessa kannattaa ottaa valoa. Ja heittää se vaan tohon. Tällä lainapilla seisoo tässä. Ja sit vaan heitto tohon. Korjaan heitto tohon. Tai itse asiassa tähän taitaa olla parempi, että heittää vaan tohon. Joo, nyt tavallaan kaikki vihut valo, mutta itse et jää valoihin. Sitten tässä, niin täällä voi olla helposti vihu. Tai täällä. Niin kannattaa vaan wallbangaa tästä. Että jos siellä on joku, niin ne kuolee ennen kuin ne kerkee itse tehdä mitään. Sitten tässä vaiheessa on tää nade jäljellä, niin kannattaa heittää tähän boksiin se. Niin se kimpoo sieltä ja räjähtää tähän. Koska täällä voi olla vihu, niin ne ottaa sit damagea. Sitten sä voit vaan tulla tästä leveäksi ja tappaa kaikki. Sitten vaan plättäät pommi. Pommi voi plänttää esim. Tohon. Ja sitten sen jälkeen kun pommi on pläntätty, niin yksi hyvä paikka mihin kannattaa mennä, niin on tämän boksin päälle kannattaa mennä. Oho, se on sit näkee tälle tän ja näkee joka suuntaan oikeastaan. Sinne pääsee helposti kun hyppää vaan tähän ja sit tästä pomppaa. No, en pääse sinut sinne joka tapauksessa, niin se on ihan hyvä paikka, missä kannattaa olla. Sitten toinen mikä kannattaa pitää mielessä, niin tästä pystyy hyppää tohon. Esim. Näin. Ja takaisinkin pystyy. Niin, tää on hyvä, jos täältä tulee vihu. Ja sä oot tässä, niin sä voit mennä vaan nopea selkään tälleen. Ja puukuttaa niitä selkää. Sitten tänne A-saitille, niin voin kanssa ottaa muutaman takuun. Tässä on ihan hyvä ohje, ei kannata pudota tästä alas. Tässä on näitä sitten kun tullaan rampille,
niin tästä pääsee tuonne saitille. Tässä kannattaa olla silleen varuillaan, että täällä voi olla, niin kuin, tässä voi olla vihu, täällä voi olla vihu, tuolla yleinen boostissa voi olla vihu, tai tässä voi olla vihu, tai tässä voi olla vihu. Niin siinä on aika monta kulmaa, mitkä pitää klearaa. Niin itse teki silleen, että ottaisin sen valon tähän, menisi tänne piiloon, sit vaan heti kun se valo räjähtää, niin leveäksi ja sit vaan tänne. Sitten vaan lähtee vaan varovaisesti etenee täältä ja täällä sitten, täällä on tää boksi, täällä boksin takana on usein joku, niin kannattaa poltolla hakea se tälle. $2,000 years later. Eventually. Ja tosiaan tommosen line-upin, niin saa sitten polton tonne. Ja sitten, jos siellä on joku, niin se palaa. Ja sitten savu kannattaa heittää tähän Area 51. Niin se tavallaan blokkea, jos joku on tossa. Sitten luvetetaan Nade, niin tuo Nade kannattaa tästä heittää tuohon boostiin. Tälle. Jos siinä boostissa on joku, niin se kuolee. Sitten sulla on saitti auki ja sä voit laittaa pommia sen tähän. Jos mä ajattelin vielä CT-puolella näyttää muutaman takuun, että miten kannattaa pelaa CT-nä, niin tässä on näitä hattuja taas, että ei saatu mitään vahinkoja, niin kannattaa muistaa se hattu ottaa aina päähän. Sitten kierroksen alkuun, niin tästä voi aina hyppää tänne. Pääsee nopeammin tänne holdaan. Sitten voisin näyttää muutama hyvä off-angle tänne näiden saitti- ja holdaamiseen, mitä monet ei tiedä. Esim. Tässä, jos sä menet tälleen niinku tänne, niin täältä sä pystyt hyvin holdaa esim. Bossilla. Mutta tää M4, mutta niinku, kyllä tälläkin pystyy osumaan vaikka tohon. Noin. Niin. Kyllä tää on ihan hyvä off-angle. Tää on tosi vaikea vihun kleara. Sitten tää on kans tosi hyvä tämmönen off-angle, missä voi olla. Täältä näkee tosi hyvin tämän A-side. Niin täältä näkee tätä saitia ja pystyy holdaamaan tätä ramppia tosi hyvin. Et vaikka vihu nyt heittäisikin tähän sen nadeen, niin et sä siihen sitten kuole. Sä näet periaatteessa vihun tästä kokonaan. Sitten tässä sinisen vieressä on kans hyvä off-angle, mistä voi pitää. Et vaikka se 5-1 savu tulisikin tähän, niin se ei sitten estä sun näkymää, että sä pystyt tästä hyvin levittämään tänne rampille ja myös tänne saitin suuntaan näet hyvin. Nämä on semmosia paikkoja, mihin itse menisi Silverissä. Sitten kans yksi ihan hyvä on niin tähän päälle. Tää on aika rare, että sitä ei oikeastaan näe Silver-tasolla melkein yhtään. Eli periaatteessa tähän boksin päälle. Ja sitten tästä hyppäätte tähän ton betonin päälle. Niin tässä vaan lähtee näin. Oho. Oho. Tosta. Oho. Miten se nyt ei? Oho, hitsi. Oho. Hitto. No ei se nyt lähde. Ja kuitenkin niin mun momenteilla tuonne on ihan pääse, mutta kyllä mä uskon, että te pääsette. Että tästä vaan hyppää tohon, niin se on ihan hyvä paikka, mistä voisit holdaa. Ihan hyvä off-angle tavallaan. Sitä ei monet katoo, monet ei tiedä, että siihen pääsee, niin se on tavallaan ihan kiva. Tosiaan täältä Terrorespasta vielä, niin täällä on 2 tämmöistä vessaa, niin näihin pääsee sisälle. Painaa E:tä, niin ovi aukeaa ja tänne voi mennä, jos haluaa. En tiedä, ei sit mitään niinku hyötyä, mutta niinku siinä voi mennä. Vaikka piiloon. Mutta tänne päällekin voi mennä. Jos haluaa vaikka säästää, niin tämmönen hyvä off-angle. Sitten mä voisin vielä nopeasti näyttää CT:llä parit kamat. Miten tänne B-saitille saa nopeasti kamaa. Kun täältä rupeaa tulemaan valoa ja muuta, niin tiedätte, että vihu on tulossa. Niin ottaa vaan polton ja että sen polton tohon. Niin vihu ei pääse tulemaan täältä portaista, niin vähän niinku jää.
Sitten kun tässä holdaa yksi pelaaja, niin nopea right-klikki tuohon valoon, niin se valo räjähtää. Sitten voitte vaan levittää ja tuhota vihun, joka on tossa. Ja sitten sen jälkeen, niin tästä voi itse asiassa laittaa tästä samasta rööristä tuon savun menemään. Niin se tavallaan sit blokkaa kaikki vihut, ketkä on vielä tulossa täältä baseesta. Ne ei niinku uskalla lähteä puskeen. Ja sitten on lopussa vielä tää nade, niin tämän voi heittää samasta rööristä sisään, niin se vaihtaa tuosta samasta se vaihtaa tuosta samasta sisään, niin siis tavallaan tekee tänne enemmän vahinkoa vihuille, ketkä on täällä. Ja sitten siinä vaiheessa, kun vihu alkaa puskea täältä, niin edelleen suosittelen, että tää on ihan hyvä paikka, missä olla. Ja täältä voisit bossilla tai dessulla holdaa hyvin. Ja midissä, jos tulee joku, niin voitte kans holdaa sitä, jos midissä tulee joku. Täältä. Jos täältä tulee joku. Te näette se suoraan tästä. Joo, siirtyä seuraavaksi tänne Nukeen Tero-puolelle. Nukehan kans tosi suosittu kartta silvereiden keskuudessa. Ja tää on kans tosi kamaa painotteinen, että täällä on tärkeä osata käyttää näitä kamoja hyvin. Kun Nukessahan kaikki kulminoituu tuohon pihan kontrollointiin, niin sen on tärkeä osata heittää oikeanlaiset savut. Että pääset niiden savujen turvin pääsee tänne secrettiin. Se on tosi tärkeä osa tätä Nukeen gameplaytä. Niin, mä näytän miten se tehdään. Eli periaatteessa ostat 2 savua, sitten menet tähän tämän rekan taakse. Kato tätä kulmaa. Tähän. Lainappaat itse tämän kanssa. Sitten tossa näiden 2 ikkunan keskelle tohon. Ja sitten hyppyheitto. Sitten toinen savu. Otat näitä seinässä olevia kiinnikkeitä. Niin tää toinen täältä vasemmalta siihen ja hyppyheitto. Niin näin. Saat heitettyä savut tänne pihalle. Noin. Tänne ei jää rakoja eikä mitään. Ja näiden turvin pääsee täältä pihalta sit hiipiä secrettiin. Sitten toinen vaihtoehto nyt pihasavujen kanssa on, että jos niitä ei haluu, että tulee tähän, vaan pikemminkin tähän garage eteen ja sitten tähän mining kulmalle, niin ne voi heittää tavallaan tällaisella linaarilla. Eli sä tuut tähän tälle tolpalle, tähän kulmaan, sitten katsot tätä tötsää ja sitten laitat sun crosshairin tohon ja hyppy. Ja sitten toinen, niin sun pitää katsoa tavallaan esim. Tähän ja sitten tästä hyppy. Niin näillä savuilla sä on garage-savu savustettu ja sitten tähän maini eteen savuun. Niin tälleen, niin jos joku on tuolla katolla, niin se ei enää näe mitään, niin se on pakko lähteä sitten pois. Ja kans täältä garagesta, niin ei näe kunnolla tänne. No ihan hyvät savut siihen. Sitten itsehän sun kannattaa, monesti jos haluat pelaa esim. Bossia, niin mennä tän pömpelin päälle. Niin sinne pääsee periaatteessa tälleen helposti hyppäämällä. Näin. Sitten pääset tänne päälle ja sä pystyt täältä snaippaa garageen tai pihalle tai tonne katolle tai periaatteessa koko pihaan pystyt ampumaan. Sitten kans yksi tärkeä juttu, mikä unohtuu mainita, jokaisen rundin alussa, niin sä näet täältä nämä ikkunat, niin ne kannattaa ampua, näin, rikki kokonaan. Pro-pelaatkin aina ampuu nämä rikki, niin sunkin kannattaa. Ja sit kun nämä ikkunat on ammuttu rikki, niin sä pystyt tulla tänne, boostaa itse tänne katolle ja sit tästä ikkunasta sä pystyt näkee heveä, niin sä pystyt, jos joku holdaa heveä, niin sä saa se nopeasti tapettua tästä. Tai sitten täältä, jos joku on tossa, niin saat tapettua. Tai tästä. Sitten kun piha on savustettu, niin lähtekää vaan tänne hallisuuntaan, niin vihu luulee, että olette pihalla, mutta tuuttekin halliin. Niin täältä löytyy tämmönen ovi. Tän oven pystyy avaamaan, mutta monet näkee, että pro-pelaat niin räjäyttää. Sitä ei kannata räjäyttää, koska se maksaa
dollaria se räjäyttäminen, niin se ei tule ole vörppi. Niin mitä itse suosittelen, niin puukottakaa se ovi. Tälleen, vaan niin kuin Minecraftissa. Tämä kestää hetken, mutta te saatte hajotettua tätä ovia ja te näette tästä läpi, jos vihu on tuolla. Niin se näkee sitten vihun tästä läpi. Niin pystyy tappamaan vihu silleen nopeasti. Näin. Nyt siitä pääsee niin kuin läpi. Ja nyt on periaatteessa halli auki. Joo, mennään nyt vielä nopeasti, kun Terolla pääsette HV, ja te haluatte ottaa tätä saitin haltuun, niin tässä näiden pömpeleiden päällä on usein vihu, niin se vihu voi savustaa sit pois tälle. Tuolta savulla saa tavallaan, jos tuossa päällä on joku, niin ne kuolee. Mutta sitten tavallaan, jos tuossa on joku, niin tästä vaan right-clickillä näin. Tässä on myös hyvä linari, että tästä vaan kun tähtää tähän, niin saa no, joo. Nyt on saitti savustettu kokonaan, niin tähän pääsee helposti plänttää nyt pommiin näin. Tähän vaan pommi johonkin maahan. Niin, mutta ne vihupeet, kun tää on kokonaan savuissa tää saitti, niin saatte pommin nopeasti maahan. Tosiaan kun pommi on saatu maahan, niin sen jälkeen kannattaa katsoa, että tässä on tekstit kaikkien vieraille, että pitäisi raportoida tuonne kapteenin toimistoon, niin se kun pommi on maassa, niin silloin on hyvä hetki periaatteessa tehdä toi. Niin, lähdetään tästä vaan nopeasti toimistoon. Tässä on kanssa tulee nälkä, niin voi ostaa jotain juomista tai jos on ylimääräistä rahaa. Tässä on tosiaan kapteenin toimisto, että 2 koputusta ja sit vaan odotetaan, että pääsee sisään, niin se voi ilmoittautua kapteenille sieltä. Tässä on myös sipse, jos haluaa. Tosiaan Doritoja. Sitten Nuke on tosiaan semmonen kartta, missä ei saa polttaa, että tupakotsille suosittelee enemmän ehkä sitä dustia. Sitten jos joskus menee polttopäin vittu, niin täältä tuiskalta löytyy sammutin, missä saa nopeasti sammutettua, niin ei pääse syttyä mitään isompaa vahinkoa. Tää on ihan hyvä muistaa, että täällä on tämmönen. Sitten täällä pukuhuoneessa on tosiaan 2 lasia, mitkä voi rikkoa, jos tulee hätää. Ne voi rikkoa. Sitten yksi hyvä takuu tänne Nuken Tero-puolelle on tää Zeus. Zeus on hyvä ase ostaa Teroilla. CT:llä ehkä suosittelis, aika kallis. Mutta Zeus on hyvä, se tappaa yhdestä päähän. Niin, se kannattaa ostaa. Se on ihan hyvä ase. Sitten seuraavaksi CT-puolelle muutama takuu. Tää pömpeli on semmoinen, minkä takana on tosi hyvä holdaa B-saittia. Sä näet niinku nopeasti tästä molemmille puolelle. Tossa ja tässä on kanssa sammuttimet, jos tarvii joskus. Mut tässä näkee tosi nopeasti tänne oville. Ikkunan näkee. Senkin voi rikkoa, jos tulee hätää. Mut itse suosittelen enemmän rikkoa pukuhuoneen ikkunat, kun nää hädän sattuessa. Ne on vaan siinä tilanteessa paremmat ikkunat rikkoa. Tänne ei saa mennä. Siellä on vessat. Vessat on ainoastaan semmoiselle henkilölle on pääsy vessaan. Sitten täällä on kans ovi. Itse käsittelisin tän oven vaan Zeuksella. Noin. Sitten CT:lle yksi hyvä takuu on, niin tohon garagen päälle pääsee tästä. Kuippää tähän. Sitten tähän. Oho. Tähän. Sitten näin. Niin, pääsee tähän päälle. Tästä pystyy tappaa, jos joku on tossa. Tai tässä. Tai tässä. Tai tuolla. Mutta tähän voi tulla se savu. Niin, jos se savu tulee, niin sitten kannattaa vaan hyppää tästä alas suoraan ja lähteä haastaa tänne pihalle vaan. Sitten toinen hyvä paikka bossilla haastaa, on vähän kauemmas tänne katolle, niin täältä näkee tosi hyvin kanssa tämän pihan. Ja tää on aika rare spotti, että ei tätä yleensä katota, että kyllä tää on hyvä sinne silver-matseihin sitten tällä voittaa. Ja sitten se etelä aina rundi alussa, niin nämä ikkunat pitää muistaa rikkoa. Nämä on tärkeät ikkunat rikkoa. Ja nämä ainoastaan hätätilanteissa.
Joo, ei mulla tähän videoon sen enempää ollut takuja, että kertokaa kommenteissa mitä karttoja haluaisitte nähdä seuraavaksi. Mikä videohan ei olisi täydellinen ilman yhtä case openingia, niin otetaan tästä yksi nopea Alexi B. Goldi.